4, 3, 2, 1, start! Ensimmäinen minuutti täynnä. Naisten tempaus Suomen ennätys yli 68 kiloisella on Kirsi Suomela nimissä viime vuoden SM-kisoista 234 kiloa. Alle 6-kaseessa Terhi vierellä 107.9 on Suomen ennätys. Alle 6-3 Jaana Madeoja 135 ja alle 5-8 tulos Suomen ennätys tulos 124. Lavan 1 Milla Sorsakiven tempausennätys on 90.2 minuuttia. Evelina Koivulalla tilastotulokset 16 kilon kuulolla puuttuu, mutta alemmissa kuulon painoluokissa tulokset ovat olleet kurjia. Lavan 3 on Mikkonen, tempausennätys 106. Lavan 4 Ronni Jämseen, tempausennätys 116. Sanna Päri, lavalla 5, tempausennätys 142. Ja lavan 6, Taija Merisalo, tempausennätys 191. Ja 3 minuuttia. Thank you.
5 minuuttia puoliväli. Milla Sorsakivi, lopputulos 75. Lava 2 Evelina Koivula, 84. Lava 3 Satu Mikkonen, 105. Lava 4 Ronja Jämseen, 67. Sanna Päri, lava 5 80 ja lava 6 Taija Meriluoto 116. Ja 6 minuuttia. Ja lava 3 Satu Mikkonen 110 toistoa. Taija Meriluoto, anteeksi Merisalo, 130. Satu Mikkonen, 110. Lopputulos. Evelina Koivulavalla 2, 113. Seitsemän minuuttia täynnä, lava 4, 82, Ronja Jämseen. Lava 2, Evelina Koivula, lopputulos 107. Lava 5, Sanna Peri, 105. Taija Merisalo 153. Ja viimeiset 2 minuuttia. Ronja Jämseen 95, sadan rajaa läheisesti. Sanna Päri 116, Taija Merisalo 165. Lava 4, Ronja Jämseen 103. Sanna Päri 126. Ja Taija Meri Salo lähestyy 180 rajaa. Viimeinen minuutti. Taija Merisalo 182. Ronja Jämseen 108. Sanna Päri, 131. Puoli minuuttia. Taija Merisalo, 193. 15 sekuntia, 196 Taija Merisalo. 10 sekuntia, 198. 5, 4, 3, 2, 1.
Kaksisataa tai Merisalo.